Toukokuun 25. päivä. Luovuttautuminen ja täyttyminen. Täyttykää hengellä. Efesolaiskirje 5.18. Kuulostaa helpolta. Miksi useimmat meistä eivät ole täynnä pyhää henkeä? Syitä voi olla useita. Ihmiset eivät ehkä pyydä Jumalaa täyttämään heitä pyhällä hengellä, koska he pelkäävät selvästi ilmeneviä hengen lahjoja. He saattavat pelätä myös jotakin muuta, tai ehkä heidän elämässään on tunnustamattomia syntiä ja anteeksi antamattomuutta. Ehkä he ovat tyytyväisiä itseensä. Ehkä suurin este hengellä täyttymisellä on kuitenkin se, ettei kaikkia elämän alueita ole vielä täysin luovutettu Jeesukselle Kristukselle. Jos pyytäisin käsinettäni nostamaan Raamatun, mitään ei tapahtuisi. Jos työnnän käteni puoliksi hansikkaaseen, tapahtuisi jotakin, mutta ei paljon. Vain jos työnnän käteni kokonaan hansikkaaseen, se voi nostaa Raamatun ja tehdä paljon muita asioita. Käsine on kuva elämästä. Kun sitä ei ole luovutettu Jeesukselle, se on voimaton ja tyhjä. Kun se on annettu osittain Jeesukselle, siinä on elämää, mutta myös rajoitetusti. Kun se on täysin luovutettu Jeesukselle, Herralle, Mestarille, se on täynnä voimaa. Muista 4 asiaa. Hengellä täyttyminen ei ole kertakaikkinainen kokemus. Se voi ja sen tulisi tapahtua usein. Et ole syttynyt pyhällä hengellä silloin, kun sinusta tuntuu siltä, vaan silloin, kun otat Jumalan sanan todesta ja uskot hänen lupaukseensa. Hengellä täyttyminen ei ratkaise kaikkia ongelmiasi. Kohtaat itse asiassa useita vaikeuksia, mutta saat myös uuden voiman. Kokemus ei ole koskaan vain henkilökohtainen siunaus. Se annetaan aina, jotta todistaisimme Jeesuksesta ja vahvistaisimme hänen perhettään. Herra, osoita elämässäni ja mielessäni olevat esteet, jotka on poistettava ennen kuin voin täyttyä hengelläsi. Haluaako Jumala minun olevan hengellä täytetty, jotta olisin jonkunlainen kummajainen, vai siksi, että olisin enemmän Kristuksen kaltainen?